Ja näin ollaan pregame lopussa. Täällä on jotain ihmetyyppejä. No niin. Eli mennään Dick. Dick. Hieno kenttä, niin hienon niminen kentän olette pistäneet. Dick. Jorma. Se on Jorma. Dick Steele, Jorma Teräs on niin yksi elokuva. Mikähän se elokuva on? Kuitenkin hieno näyttelijä. En muista näyttelijänkään nimeä, mutta hänen hahmonsa nimi oli Dick Steele ja se oltiin suomennettu Jorma Teräs. No niin, mennään Type 25. Adjust Stock, Suppressor, Fast Mac, Lightweight Hardened, Scavenger, Tactical Mask, Perk 1 Grade ja Primary Gunfire. Bitch! Hui saatana, minä... Pakko laittaa senssiä 11. Minä en oo pelannut pitkään aikaan tätä peliä. Niin... se on ihan hauska juttu. No niin, vihollisia! Hyi saakeli. Ja sieltä napsataan eka dappo. Minä oon niin tryhard kun vaan mahdollista. Missä täällä on? Tuossa on joku. Trickshot! Nice trickshot, man. Ja minä en kyllä osunut taaskaan kehenkään. No olipa hieno. No niin, keskitytään ainakin sillä, että laitetaan nämäkin taas. Tämä on aivan liian kovalla. Aha, tässä on vihollisia veressä. Terve. Terve. Noniin. Kannattaa aina vähän makkailla. Se hyödyttää ja saattaa pelastaa sinun henkesi. Tule sieltä, saatana. Ui, siellä on vihu. Saakeli kun siellä kämpillä on. Hop. Minulla on ilmeisesti... Ja onkin siis... No fucking... SND-striikit. Pitää muistaa vaihtaa. Tuossa ei sillä TDM:ssä niin väliä oo. Hei. No voi muna. Hieno mies. No niin, jätetään kare. Cover my care package, bitches! Don't lose it. Todellakin Dick on mapin nimi ja... No mitä tästä nyt voisi sanoa? Ihan perusmappi. Guardian Angel! Missä? Minneköhän tämäkin kannattaa laittaa? Tää onkin hyvä sniperi, mutta sitä on tosi avoin paikka. Ja niin kuin huomaa, niin täällä näitä snipuja jonkin verran liikkuu. Voi paska! Siellä se kämppi. Oi Aha. Pakko tämä on voittaa. Ei saatana. Nyt ei saa ketään hengiltä. Sinä lähet siitä ja se ei sitten lähtenyt. Ja tähän sinä yritit. Menepä sinä siihen. Napsastaa sinut sieltä. Hyvä kun ei tiedä oikeesti mappiakaan yhtään, niin täällä mennään ihan niin kuin... Eikä sitä voi sanoa mitenkä täällä nyt mentäis. Mä ei tiedä. UAV online. Jei. Täältä tulee joku, ihan varmasti. Älä työnnä minua. Stop pushing me. Heavy os. Missä? Siellä! Love ammo. I'm out of ammo. Ei osunut. What? Mikä se edes meni? Mitä helvettiä? Hui, minä säikähin, että se oli vihollinen. Missä? Tuossa. Kuole! No niin, se oli sniper. Rämpysniperiko vielä? Voi Nyt oli aika nolo. Tuota ei voi edes arvostaa tuota snaippaamista.
Sieltä tulee vihu. Kill it. Taas Guardian, mitä vittua? Mitä minä tämmösellä teen? Minä en tee tämmösellä mitään! Ja siellä... Missäs nää hardaat oikein? Tää on vähän niinku... Ei niin hyvä mappi kyllä sinänsä. En oikein tykkää tästä, että täällä kaikki vettää sniperilla. Teette jo sitten veät sniperilla, niin ehkä sitten... Paniikki! Hop. Noniin. Hyvä, kyllä nyt ainakin voitolta haiskahtaa. Voitolta haiskahtaa. Mutta ei nyt ei saa kuitenkaan luovuttaa, ne saa kareja sieltä, nyt saattaa tulla ihan mitä vaan. Hei! You fucking try. Mikä pelastus! Täydellistä. Täydellistä pelihallintaa. Au. Se sattuu. No joo. No joo. Nyt pitää näitä avoimia paikkoja pitää varra, koska täällä ihan joka puolella on noita snipereita. Missä? Tuolla. Siinä kuoli yksi. Ai saatana, mistä sinä tulis? Ja meiltä on lähtenyt. Voi nössykät, kun ovat lähteneet tältä poikkeen. Nyt pitää ottaa varovasti. Ai hostile lightning strike. Piiloon! Sieltä napsahtaa yksi ja näin. Laitetaan Guardiani tähän taas. Siinä se oli viimekin kerralla eikä tehnyt mitään, niin ei se tee tälläkään kertaa. Siellä on viho. Woo! We win! Fuck yeah! 28 2.5 KD, kyllä. Boom! Sitten Maxin kiittää kuitenkin täältä erää ja sitten seuraavaan kenttään asti. Moi moi!